Päivää taas. Päivää. Te varmaan haluatte jotain. Mielelläni juu. Meillä täällä kyllä on vaikka mitä. Niin, senpä tiedän. Sempä. Saisiko olla mahdollisesti sipuli? Juuri sitä olin ottamassa, kiitos, laittakaa 2. Se on tänään kyllä niin kallista, että en suosittele. Mutta sitä vastoin voisitte ottaa tuosta vaikka tahkojuustoa. Se on mainio ajatus, laittakaa. Se on kyllä niin rasvasta, ettei sitä pure susikaan. Vinkumata. Mutta mikäs jos suolakurkkua laittaisi? No se sopii varsin mainiosti. Suolakurkkua 3, kiitos. Se on niin suolasta, että se janottaa sitten. Ei laiteta sitä. Mites tomaatti? No, tomaatti, miksei, kyllä. Joo, mutta pitäisi ottaa leipää sitä ennen, että otetaanko leipää? Niin. Täällä meillä olisi. No laittakaa. Ei ole vaan tummaa. Voi, ei ollut tummaa leipää. No, saa se olla vaaleatakin. No, mutta ei se kannata lähteä vaaleilla etenemään. Ihmisen. Miten suolamakkara? No, mutta se on kyllä ihan sama asia kuin suolakurkun kanssakin, että sekin janottaa sitä. Ei oteta sitä. Pannaan maissia, se on hyvä purra. Maissia? Niin. No, maissia sitten. Niin. Menkköön, juu, kiitos. Voi pahalainen. Kauppa onkin kiinni jo, että ei sitten muuta. Ja pihalle tuhisi. Kiitos käynnistä. Näkemiin. Mahdottoman töykeä myyjä. Ja pois. Ja pois.